Päivä. Kato, aika ala. Näinkö se, että tulee ilma lämpö? Ääni kuuluu varmaan. Kato, menee kuuta kohti. Välissä. Mikä se on? Älä näyttää. Itika. Me nähtiin kuin pitkä matka. Kyllähän me tietysti tukkaa, niin näin. Tukkaa. Hieno taas lakkiin ja ne on päästä. Älä rupee näyttää. Ei. Ole luonnollinen. Tää menee USA levitykseen. Ei mene pitkänä.